Venäjän Ukrainaan kohdistama hyökkäys näkyy kaikkien ruuduilla, myös nuorten. Esimerkiksi silloin, kun vaikka se Ukrainan sota lähti käyntiin, niin siellä oli niin TikTok-fiilit aivan täynnä niin siis kaikkien niin sotaan liittyviä videoita siellä. Ja että se esimerkiksi oli tosi iso puheenaihe silloinkin niin nuorten kanssa. Että siinä niin vähän niin jokainen aina katteli niitä niin sotaan videoita sieltä kännyköiltä. Että ja välillä tuntuu, että tuolla eihän niin nuorilla läheskään kaikilla ole niin semmoisen, miten sen sanoisi, niin semmoisen tervettä niin filtteriä tai sille, että miten ne käsittelee, miten ne niin näkee kaikkea, vaikka just niin TikTokistakin, että siellä tosi paljon liikkuu disinformaatiota ja misinformaatiota ja sitten tulee niin jotakin aiheita niin vähän niin väkisinkin sinne niin esille, että suomalaisista 64% luottaa melko paljon kykynsä tunnistaa valeuutinen, selviää Reutersin raportista. Maanpuolustuskorkeakoulun kyselyssä 17- ja 18-vuotiaista suomalaisista miehistä lähes 84% luotti kykynsä havaita valheellinen tieto. Kyllä tulee tosi mustavalkoista just niin kuin informaatiota ja näkemyksiä, että niin kuin ja sitten hyvin niin kuin, vähän niin kuin mikä ongelma jossakin Twitterissäkin, että niin kuin hyvin niin kuin pienen ja lyhyen aikaan niin yritetään tiivistää monimutkaisia asioita, niin se että yrittänyt vähän niin kuin muistuttaa niitä nuoria, että, niin kuin, että okei, että nämä nyt ole ihan niin kuin nämä mustavalkoisia. Ja sitten kun niin kuin tuntuu, että ne toistelee välillä vaan niin kuin jotakin meemejä tai jotakin semmoisia lausahuksia, mitä ne on kuullut jostakin tuolla netistä, ei ole mitään niin kuin edes miettii niin kuin tarkemmin, että mitä ne se on niin kuin takana tai tälle, että niin ja perustaa ehkä niin kuin niihin meemeihinkin just niin kuin vähän niin kuin sitä käsitystä tosi elämästä, että kyllä siihen niin kuin yrittää aina silloin puuttaa, kun sitä näkee tai hoksaa, mutta suurimman osan ajasta on niin kuin siellä niin kuin netissäkin niin kuin omiin neuvoon tästä.